saadaan tää tuolta ylös. No sehän elää vielä. Niin vittu, niinhän se elää ihan aikaa. Ainakin noissa pusikoissa. Saatana. Ainoa vika, että tämä mennään takaisin järveen. Tämä on niin pieni. Paitsi ettei mene. Sanokaa Madolle moikka. Vittu, se on syvällä. Toi mato on nimittäin varmaan 10 senttinen. Tulisiko se koukku sen madon mukana? Kävisikö meillä säkä? Ei käy säkä. Hyvin syö. Toinen kala on jo tänne. Yes. Koko ajan isonneen vielä, kun jos tähän tahtiin 10 minuutin välein kalaa tulee, niin se on 9 massa, se on aika iso.